Oikein hyvää huomenta 7E. Tänään meillä on harjoitustyö, jonka nimi on kuminauhan venymä ja laaditte tästä tietenkin normaalin työselostuksen. Ja laitteistona meillä on tämmöinen metallilevy, johon saadaan magneetin avulla kiinni punnuksia ja toi kuminauha on nyt sitten laitettu ihan tämmöisellä yksinkertaisella lenkillä kiinni siihen. No tässä on laitteisto, johon on teille tuttu. Ja aluksi mitataan tuo pituus, jolloin me emme vielä kuormita kyseistä kuminauhaa, eli tämä on tämmöinen alkupituus tässä tilanteessa. No sen jälkeen rupeamme kuormittamaan sitä kyseistä kuminauhaa, tässä meillä 200 grammaa, ja nyt tietenkin tuo venyy tuo kuminauha, eli saadaan pitempi mittaustulos. No, me olemme sitten kiinnostuneita itse asiassa venymästä ja tässä kerrotaan kuinka venymä lasketaan. Eli tuo äskeinen mittaustulos, niin siitä vähennetään se kuminauhan pituus silloin kun siinä ei ole ollut niitä punnuksia, eli kuminauhan pituus siis ilman punnuksia. Kuvitteellinen esimerkki tässä. Mittaustulos on 17 senttimetriä ja sitten tuo kuminauhan pituus ilman punnuksia, eli siis tilanne siinä ensimmäisessä kuvassa olisi nyt vaikka 8 senttimetriä. Eli tuo venymä, jota me tässä metsästämme ja haluamme tietää, olisi nyt sitten 17 senttiä miinus 8 senttiä, eli 9 senttiä. Ja tämä 9 senttiä nyt sitten laitettaisiin sitten taulukkoon. No seuraavassa on taulukko näkyvissä ja siellä on 50 grammaa, 100 grammaa, 150, 200, 250, 300, 400 ja 600. Ja nämä punnukset ovat tämän näköisiä, eli tuo pienempi on tuo 50 gramman punnus ja isompi on sitten 100 gramman punnus. Ja kun kaikki mittaukset on tehty, niin laaditte kuvaajan ja kuvaajan vaaka-akselille laitatte nuo punnuksen massat ja sitten pystyakselille niitä vastaavat venyvät. Mikäli saatte tuon valmiiksi oppitunnin aikana, niin lopuksi voitte vielä kokeilla, kuinka paljon tuo kuminauha ylipäätänsä kestää. Eli kuormitatte sitä niin suurella massalla, että se menee poikki. Selvitätte, että missä vaiheessa se antaa periksi. Tässä on käytettävä suojalaseja, koska se kuminauha saattaa paukahtaa silmille. Ja muutenkin on noudatettava varovaisuutta, mutta kuten sanoin, että sitten vasta kun kuvaaja on valmis ja mittaustulokset tehty, niin voi tutkia, että kuinka paljon se yksi kuminauha sitten oikeasti massaa kestää. Kiitos.